Tämä on lyhyt ohje siitä, miten teimme YouTubeen vietyyn videoon QR-koodin. Kun video on julkaistu, valitse kohta Kerro ystävälle. Nyt pääset kopioimaan videosi YouTube-osoitteen tästä sähköpostista. Kosketa osoitetta pitkään, paina Valitse kaikki ja kopioi. Sitten avataan GoRafter-niminen QR-koodilukijasovellus. QR-koodeja voi tehdä myöskin osoitteessa qrkoodit.fi tai muualla verkosta löytyvissä QR-koodin creatoreissa eli tekijöissä. Paina tässä kohtaa URL ja kopioi YouTube-linkin osoite painamalla pitkään tuota tekstikenttää ja sitten painamalla Paste. Kun osoite on ilmestynyt riville, voit painaa Create. Tässä on nyt videosi QR-koodi. Voit muokata sen värejä ja muita asetuksia halutessasi. Tallennetaan koodi kameran rullaan painamalla tuolta nuolesta. Ja Save to Camera Roll. Nyt QR-koodi on kameran rullassa tallessa.